Ei pitoja ylhäällä, mutta alhaalla vaan kuuma pelti, sähköpaimen. Noin just. Ei yhtään liikevauhtia lisää. 4. Eka 5. Yhtä rauhassa vaan, yhtä liikenopeutta lisää. 3 kappaletta vielä. Kerran vielä. Hyvä, rauta hetkeksi lepoon. Ravistele kanssa. Nyt sama otettua ja ihan samalla tavalla. Nyt koetat aina pysäyttää sen sinne ylös. Epäonnistut joka kerta siinä pysäytyksessä. Koetat pysäyttää sen sinne ylös. Kuuma pelti, sähköpaimen siellä alhaalla. Muistat, että siinä alaslaskussa on kontrolli. 2 suuntaan tehdään työtä. Ensimmäinen 5. 3. 4. Kerran vielä. Rauta pois ja lepoa. Loistavaa. No niin, sit pitäis alkaa olla tosissaan. Ihan samalla tavalla kuin äsken. 1 kerrallaan. Epäonnistuneeseen pitoon ylhäällä. 5 kappaletta ja räkkää sen tonne, mä otan painoit pois. 5 kappaletta räkkää sen tonne, mä otan painoit pois. 5 kappaletta toisille. Sitten tosissaan. Pitoo! Pitoo! 3. 2 vielä. Kerran vielä. Hyvä. Rauta pois. Kädet irti ravistelee. Jatkuu. Pitoo! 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 Joka kerta vastaa. Kerran vielä. Rauta pois. Uudestaan. Hyvä. 2. Joka kerta tappelet vastaan. 2 kertaa vielä. Kerran vielä. Hyvä. Rauta pois. Kädet irti. Ravistelet ne. 1 syöksy enää jäljellä. Viimeinen tyttö. Pitoo! Pitoo! 3 on jäljellä. 2 kertaa vielä. Kerran vielä. Hyvä, loistava. Pitää appiin. Pitoo ylhäällä. Pitoo! 3. 4. Kerran vielä. Loistava. Rauta pois. Ravistelet kädet. Kestä. Pitoo! Pitoo! 2 ja jaloistaa! Jaloistaa! Hyvä! Hetkeksi rauta pois ja ravistelet kädet. Viimeinen, sitten on levätä. Hyvä! Kaunis! Kaunis! Jaloistaa! 2 kertaa! Kerran vielä!
Hyvä, rauta pois ja lepoa. Pito ylhäällä. 5 kappale. Pito! Pito! 3, 2 vielä! Kerran vielä! Loistavaa, hetkeksi pois, ravittelet kädet. Keskiöön. Pito! Jalois maa! 2 kertaa! Kerran vielä! Loistava, rauta pois, ravistele kädet. Ihan viimeinen. 5 kappaletta. Hyvä! Hyvä! Pito ylhäällä! 2 kertaa! Kerran vielä! Loistavaa! Pitkä happi rauha. Sitten lähtee pito, lepo. Noin. Noin. Nyt kun se mekaniikka on halus, niin se asuu rinnassa. Lauta, tissi, lauta, tissi, lauta, tissi. Noin, vielä hakee. 3 kappaletta. 2 kappaletta. 1 kerran. Heitä helvettiä, ravittele kädet. Hienosti. Koita aina tapella sitä pitoa vastaan siellä päässä, joka kerta epäonnistuu. Noin just! Noin just! Noin just! 4 kertaa! 3 kertaa! 2 kertaa! 1 kerran! Hyvä! Raudat helvetti ja pitkä happi, ihan rauha. Noin! Noin! Hienon näköinen. Hyvin tulee! Hyvin tulee! Hyvin tulee! Anna mennä vaan! 3 kertaa työnnät rinnan pihalle. 1, 2, 3. Kamat helvettiin. Ihan ja toinen. Aina epäonnistunut pito. Rinta mukaan töihin. Noin just. Aina koitat pitää ja aina epäonnistuu. Hienosti. Rinnasta vaan. Enemmän ryttyy, enemmän ulos. Sieltä tulee voimaa. Ei se asu käsissä, se asuu siellä rinnassa. Sieltä vaan. Pari vielä. Kerran vielä. Hyvä, rauha omaan tahtiin, ilman mitään kiirettä kohti seuraavaa. Yhtä nättejä kuin ne äskeiset. Hartia lepoo, ojennus lukkoo ja pitkää matkaa. Noin just. Hyvän näköinen. Ihan tasasta laatua koko aika. Hienoa. Heitä pois vaan ja ravistele kädet ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Happea ravistele kädet. Ei oo mikään kiire lähteä siihen seuraavaan.
No niin, keskimmäinen syöksy. Hartialeppo, ojennuslukko, pitkää matkaa. Pitkää matkaa. Noin just. Noin just. Hyvä. Ravistele kädet ihan rauhassa, ei oo kiire. Ei oo kiire yhtään. No niin, sit viimeinen syöksy ja tän jälkeen modataan taas vähän koko horjaa. Hartialeppo, ojennuslukko. Nätisti. Noin just. Hyvän näköinen. Heitä pois vaan. Hyvä. Sitten on pitkä happi. Hartialeppo. Ojennuslukko. No niin, ja sitten aina kun mun kädet on vastassa, niin sieltä nätisti lähdet uudestaan. Noin. Hienosti. Hienosti. Eka 5. Pari vielä. Kerran vielä. Hyvä, heitä pois ja ravistele kädet. Ihan rauhassa ravistele kädet. Okei, 10 kantoon. Hartialeppo, ojennuslukko. Ja sit sieltä alhaalta rajataan mun käsiin vasta. Sieltä lähtee. Noin. Aina sinne alas hartialeppoon. Noin. Just noin. Työntää vaan. Lähde työntää vaan. Lähde työntää vaan. Lähde työntää vaan. 3 yritystä. 2 yritystä. 1 yritys vielä. Noin. Heitä pois ja ravistele kädet. Ja sit ne helyt kantoo. Sit hartialeppoa, ojennuslukkoa ja pitkää matkaa aina niin, että se käy siellä hartialevosta ojennuslukkoa. Pitkää matkaa ojennuslukkoa asti. Ojennuslukkoa ihan vajaavia, noin just, ja hartialeppoa asti. Ja ojennuslukkoa asti, noin just. Ja sit mennään. 1. Mennään. 2. Mennään. 3. 2 kappaletta uupuu. Kerran vielä. Loistava, pitkä happe. No niin, ja sit lasket mun käteen aina. Noin. Hyvä. Lisää. 3 kappaletta yhdessä. 1. 2. Kerran vielä. Hyvä. Heidät pois ja ravistele kädet. Kympit kantoa. Hartialeppo. Ojennuslukko. Ja sit rauhas lähtee laskemaan. Hartialeppoa asti ja sieltä töihin. Noin. Lähtee vaan. Vaikka jaloista asti. Kaikkialla ponnistaa. Tökkäät vaan. 3 kertaa tökkäät. 2 kertaa tökkäät. Kerran tökkäät vielä. Tökkää! Hyvä. Eri paikka.
Hartialepo. Ojennuslukko. Sieltä lähtee nätisti laskee sieltä. Kolme kappaletta yhdessä. 1, 2, kerran vielä. Heitä pois ja rovistele kädet. Hartialepo. Ojennuslukko. Sitten lasket sinne hartialepoon ja mun kättä vasten nättiä kontri. Hartialepoa aina. Sieltä just. Sieltä just. Noin just. Vielä yrität. 2 kertaa yrität. Kerran yrität. Loistavaa, heitä pois ja rovistele kädet. 1 syöksy enää jäljellä. Alright, sit mennään viimeinen syöksy. Hartialepo. Ojennuslukkoja. Pitkää matkaa. Nätti. Noin just. Nätisti kontrolloi. Laskukin on täydes hallus. Nätti. Nätti. 3 kappaletta yhdessä. Mennään. Toisiksi viimeinen yhdessä. Kerran vielä. Loistavaa. Sitten pitkä happe ihan rauhassa. Sit lähtee rokkaa. 15 kohti vaan. Kohti huoneen kulmaa. 1, 2, 3, 4. Eka 5. 1. Koko ajan liikkeessä. 2, 3, 4, 5. Viimeiset. 1, 2, 3, 4, 5. Loistavaa. Ravistele kädet. Ja niistä kiinni. Noin ja ihan rauha sieltä sinne ekaan levitykseen. Noin ja kontrollin kanssa. Nättiä. Nättiä. 3, 4. Eka 5. 1, 2, 3, 4. 5 pitkää. 3 enää. 2 enää. Kerran vielä. Hyvä. Ravistele kädet. Kiinnität itse siihen kiinni. Kiinnität itse siihen kiinni. Ja mieluummin tänne eteen sitten ne kyynät. Pitkää soutuu. Koko ajan liikkuu. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Kerran vielä 5. Hyvä. Pitkä. Kerran tehdään enää.
sarja. Päivän viimeinen lähtö. No niin, saa paukkuu kohti huoneen kulmaa. 1, 2, kolina saa kuulua, saa kolistaa siellä alhaalla. 4, 5, keskimmäiset. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Loistavaa. Ja nätisti, rutistama, kauniisti. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 pitkää. 1, 2, 3, 4, 5. Hyvää. Päivän viimeinen syöksyy. Pikkusormen kautta ympäri. Pitkää vetoa ja kyynelpät ylös. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Koko aika liikettä. 5 puuttuu. 4 puuttuu. 3 puuttuu. 2 kertaa. Kerran vielä. Loistavaa.